Joo, kiitoksia ja hyvää iltaa kaikille munkin puolesta. Ja mä oon yrittänyt tämän esityksen tehdä ihan, sanotaanko, ihan mun näköinen esitys. Eli tässä on niitä ajatuksia, mitä mä ajattelen keskimatkoista ja keskimatkojen valmennuksesta. Että tämä on niin kuin mun näköinen esitys. Ja toivottavasti kaikki saa tästä jotain. Ja ei muuta kuin mennään eteenpäin. Pikkasen mä ajattelin vähän taustaa, omaa taustaa, että mulla on aika vahva toi 800 metrin juoksun oma tausta, niin kuin Rami tuossa sanoi, on voimassa oleva Suomen ennätys 8:1:44:10, mutta sen lisäksi 800 metrit on aika pitkä kokemus, että on juossut aika pitkän jakson 800 metrin juoksua ja miettinyt ja pohtinut, miten 800 metriä pitää juosta. Et tuolla nyt on muutamia juttuja, jotka olen ottanut tuohon esille. Et tuolla on esimerkiksi ekan kerran juoksin alle 1,50, niin 19-vuotiaana. Ja parhaimmillaan niin olin 24-vuotiaana, jolloin juoksin tuon Suomen ennätyksen 1,44:10. Ja yli 100 kertaa juossut alle 1,50 elämäni aikana. Reippaasti yli 100 kertaa. En nyt muista ihan tarkkaa lukua, mutta reippaasti yli 100 kertaa juostu alle 1,50. Ja 10 parhaan keskiarvo 1,45-45. Ja vielä 29-vuotiaanakin juoksin 1,45-79. 30-vuotiaana suurin piirtein lopetin juoksuurani. Että voi sanoa, että aika vahva kokemus on 800 metrin juoksusta. Ja niitä, mitä siinä 800 metriä vaaditaan, mitä erilaisia juttuja, niin niitä on kyllä tullut elämäni aikana tosi paljon pohdittua ja mietittyä. Mulla oli urheiluurani oli valmentajana oli oma isä Matti Suhonen, ja tällä hetkellä mä valmennan kahta maileria, kasinjuoksijaa. Jaakko Lehtilän kanssa ollaan tehty vuoden verran suurin piirtein yhteistyötä, ja ensimmäinen vuosi on ollut niin voisi sanoa tämmöinen vähän niin kuin sisäänajo vuosi, että ollaan pikkuhiljaa opeteltu harjoittelemaan 800 metriä juoksua ajatellen, ja Saaran kanssa ollaan tehty yhteistyötä 7 vuotta. Ja joka vuosi ollaan menty eteenpäin ja joka vuosi ollaan pystytty parantamaan ennätyksiä, että siinä suhteessa voi olla kyllä tosi tyytyväinen. No tuossa vielä nopeasti mun saavutukset, että tuolta nyt voisi poimia, mitä mä itse arvostan eniten. Mä arvostan kaikkia näitä saavutuksia todella paljon ja olen todella iloinen ja ylpeä omasta juoksuurastani, että näitä on saavuttanut. Ja mutta ehkä mä sieltä poimisin kuitenkin muutaman semmoisen, mitkä menee muiden edelle. Niin on tietenkin toi 1,5 Euroopan mestaruus halleissa 1,5. Se on tietysti numero 1. Ja sitten Suomen ennätys 8:1:44:10. Niin kyllä nämä kaksi niin kuin on semmoisia niin kuin hienompia muistoja urheiluuralta ja mitä mä arvostan eniten. Mutta toki kaikki saavutukset on ollut tärkeitä ja arvostan suuresti niitä kyllä. Sitten mennään itse päähenkilö eli Saara Kuivisto. Eli Saara on tosiaan valmentanut nyt sen 7 vuotta. Ja 7 vuoden aikana niin tässä on nyt Saaran saavutukset, mitä Saara on tällä hetkellä saavuttanut. Eli tuolla on Kalevan kisoissa. Itse asiassa joka kerta, kun Saara on ollut Kalevan kisoissa mukana, niin on ottanut 2 mitalia sieltä. Ja viime vuosina, 2 viimeistä vuotta, ottanut 8:1:5 kultaa, eli tuplat. Hienosti on pystynyt aina Kalevan kisoissa juoksemaan. Mun mielestä mä nostaisin ihan tuon Kalevan kisojen ennätyksen 2:02:14, niin aika hienoksi saavutukseksi. Että kuitenkin 8 on juostu monta kymmentä vuotta. Ja Saaran Kalevan kisojen aikaa, niin on paras kautta aikojen Kalevan kisoissa juostu, niin se on mun mielestä tosi hieno juttu. Harvoin juostaa mestaruuskisoissa niin kuin aikaa siellä, koska ei ole jäniksiä ja muita, mutta toi on upea aika. Halleissa on muutama mitali tullut, maaotteluvoittoja 3, 1 aikuisten maaotteluvoitto ja 2 nuorten maaottelu, eli se on se 22-vuotiaiden tämä nelimaaottelu, niin sieltä on 2 voittoa. Meidän kauden päätavoite oli päästä Berliinin EM-kisoihin ja molemmilla matkoilla. Se oli meidän tämän vuoden tavoite, että juostaa rajat rikki molemmilla matkoilla ja päästään hakemaan tärkeää kokemusta arvokisoista. Ja
se toteutui. Saara pääsi EM Berliinin juokseen sekä 8 että tonni 5. Ja se oli tosi hieno juttu kyllä. Suomen kaikkien aikojen tilastossa 8.7, tonni 5.6. Ja tänä vuonna myös hieno 1000 metrin Suomen ennätys 2.40,81. Tässä on poimittu ehkä Saaran niin kuin tärkeimmät saavutukset. Ja toivottavasti tämä jää tähän, vaan ensi vuonna, jos pidetään samanlainen tilaisuus jossain, niin pystytään pistämään tuonne vähän lisää sitten tavaraa. Tässä on Saaran tuloskehitys. Eli Saarahan varsin myöhään aloittanut kestävyysjuoksu niin kuin harrastuksen. Eli 17-vuotiaana vasta on ensimmäinen niin kuin kilpailuvuosi. Saara toki on harjoitellut, on tykännyt kestävyysurheilusta, että hän on harrastanut, on paljon pyöräily, uinnut, juossu, hiihtänyt, että sillä on niin kuin hyvä kestävyysjuoksupohja on kyllä Saaralla ihan tuolta lapsesta lähtien. Tuossa, missä on vedetty tuo katkoviiva, niin siitä eteenpäin mä oon valmentanut Saaraa. Eli ensimmäinen, että Saara on kuitenkin jo ollut 21-vuotias siinä vaiheessa, kun meidän yhteinen ensimmäinen kesä oli meidän oikeastaan tämän alun pääteema oli se, että yritetään tätä 400 metrin nopeutta. Täällä oli kuitenkin varsin hidas 60,79, että jos sillä ei paljon 2 minuuttia tavoitella kyllä 60,79 ajalla, niin meidän ensimmäinen tärkein punainen lanka oli se, että tätä 400 nopeutta, painopiste oli 400 nopeuden kehittämisessä. Ja tavoite oli se, että sekunti per vuosi tahtii suurin piirtein, ja pitkän ajan tähtäin on 55 tasan. Aika lähellä ollaan siihen päästy. Mutta samaan aikaan kuitenkaan ei saa unohtaa sitä ylimatkaa. Eli myös ylimatkaa ollaan totta kai kehitetty samaan aikaan, mutta se, että painopiste on ollut 400 metrin nopeuden kehittämisessä. Ja mun mielestä me ollaan onnistuttu siinä tosi hyvin. Ja jos katsoo tätä Saaran tuloskehitystä täältä lähtien, niin joka vuosi ollaan tehty ennätyksiä. Kaikilla 3 matkalla ei olla pystytty joka vuosi tekemään ennätyksiä, mutta joka vuosi ollaan pystytty parantamaan ennätyksiä. Vaikka on ollut loukkaantumisia, lähinnä loukkaantumisia, jotka on ehkä vähän hidastanut sitä kehitystä, mutta kuitenkin ollaan pystytty joka vuosi parantamaan ennätyksiä. Ja se on mun mielestä tosi tärkeä juttu ja hieno juttu. Tällä hetkellä ennätykset on tässä. 455.26, 8.20.2.14 ja tonni 5. 4.08.96. Hienolta näyttää mun mielestä tuo kehityskäyrä, että täällä sitten tavoitellaan sitten ensi vuonna jo ihan Suomen ennätysaikoja sekä 8 että tonni 5. No mennään oikeastaan tähän varsinaiseen aiheeseen, eli kausi 2017-2018, eli viime kausi. Niin tässä on poimittu Saaran päiväkirjasta niin kuin muutamia tuommoisia juttuja sieltä. Et juoksukilometrejä tuli 3908 kilometriä. Sehän kuulostaa aika vähältä kyllä. Mutta se johtuu siitä, että me ollaan aika paljon korvattu aerobisia lenkkejä, niin ollaan korvattu näillä pyöräily, uinti, vesijuoksulla. Ja ihan sen takia, että se on ollut tämmöistä ennaltaehkäisevää, ettei synny vammoja. Ja saatu sitä kokonaismäärää, sitten kuitenkin aerobista kokonaismäärää ihan mun mielestä hyvälle tasolle jo. Et yhteensä korvaavia aerobisia treenejä tehtiin 2840 minuuttia yhteensä tuon kauden aikana. Ja jos tämän muuttaa juoksukilometreiksi, eli mä oon laskenut suurin piirtein 5 minuuttia per kilometri vauhtia, jos se laskisi niin kuin suurin piirtein muuttaisi kilometreiksi, niin kokonaismäärä juoksukilometreinä puhuttaisiin tuommoinen 4500 kilometriä. Et siinä on määrällisesti Saaran viime vuoden harjoitustaso tällä hetkellä noin 4500 kilometriä. Se on pikkasen enemmän kuin edellisenä vuonna, mutta ei mitään merkittävää kasvua sen suhteen tullut, jos vertaa viime vuotta. Mutta sitä edellisiin vuosiin, niin selvästi kuitenkin kautta aikojen tämän 7 vuoden aikana, niin määrällisesti kovin vuosi kuitenkin. Ja täältä nyt tämmöisiä muutamia, että määräiset kovimmat kuukaudet on tammi- ja maaliskuussa. Jos puhutaan ihan kilometreistä, niin tammi- ja maaliskuu on määrällisesti kovimmat kuukaudet. Ja maaliskuussa Saara juoksi
144 kilometriä yhden viikon aikana, se on niin kuin kovin viikko niin kuin määrällisesti, tuo 144 kilometriä. Tuossa on vielä kilpailuja, Saara juoksi 32 kisaa yhteensä viime kauden aikana. Se kuulostaa aika kovalta määrältä, 32 kisaa. Mutta pitää muistaa, että tuosta on aika iso osa kuitenkin harjoituskilpailuja. Et me luokitellaan, mikä tulee tuolla vähän myöhemmin, luokitellaan kisat, on harjoituskisat, normaalikisat ja sitten on tärkeät kisat ja pääkisat. Niin tuolla on aika paljon noita harjoituskilpailuja. Esimerkiksi vaikka maantiekisat, ne on harjoituskisoja. Täällä on juostu alimatkaa ja ylimatkaa, 400 metriä, 3 tonnia. Ja alkukaudesta monesti noi päämatkatkin saattaa olla vielä harjoituskisoja. Mutta kuitenkin 32 kisaa viime vuoden aikana yhteensä. Ja tässä on yksi pointti myös se, että meidän kauden yksi pääteemoista oli se, että kesällä juostaa mahdollisimman paljon, mahdollisimman kovia kansainvälisiä kisoja. Ja se toteutui. Me päästiin juoksemaan tosi hyviä kisoja, kansainvälisiä kisoja, ja sitä kautta Saara sai nostettua tasoa, kilpailullista ja tuloksellista tasoa ihan selvästi ylöspäin. Tässä on esimerkiksi 8 parhaan juoksun keskiarvo tänä vuonna oli 2.0297, kun viime vuonna ennätys oli 2.0287, eli noin sekunnin verran kovempaa tuo keskiarvo kuin viime vuoden paras aika. Ja mun mielestä se on niin kuin tosi hyvä merkki siitä, että taso on saatu nostettua selvästi. Mutta siinä on ollut yksi tärkeä syy se, että on päässyt niitä kansainvälisiä kovia kisoja juoksemaan. Ja mahdollisimman paljon niitä. 5 kertaa juoksi alle 2.03. Vapaapäiviä tuli harjoituskauden aikana yhteensä 30. Tässä on ylimenokausi mukana, jolloin tulee tietenkin vähän enemmän niitä. Ylimenokaudella saattaa tulla tuommoinen 10 vapaapäivää yhteensä. Mutta meillä on vapaapäivä ehkä voisi sanoa keskimäärin kerran 2 viikkoa, kerran 3 viikkoa. Ei joka viikko ole vapaapäiviä, mutta vapaapäiviä kuitenkin säännöllisesti. Ja tässä on yksi aika merkittävä tekijä, että tuli hyvä kausi ja onnistunut kausi, on se, että sairaspäiviä oli vain 1. Se on aika merkittävä kyllä niin kuin ero vaikka edellisiin kausiin, että kyllä on niitä sairaspäiviä ja loukkaantumispäiviä ollut edellisinä vuosina paljon enemmän, mutta tänä vuonna vain 1. Ja mun mielestä se on merkki siitä, että me ollaan tietenkin panostettu siihen tosi paljon, tehty sitä ennaltaehkäisevää ja kaikkia pieniä asioita ollaan tehty hyvin, mistä sehän koostuu monesta eri pienestä asioista. Ja kun kaikki ne pienet asiat tehdään mahdollisimman hyvin ja otetaan kaikki asiat huomioon, niin silloin pystytään noita välttymään monelta tuommoiselta niin kuin sairaspäivältä. Esimerkkinä vaikka, että Saara käy läpi vuoden niin 1-2 kertaa viikossa avantouinnissa. Käy avantouimassa 1-2 kertaa viikossa. Ihan säännöllisesti kovan treenin jälkeen esimerkiksi. Mun mielestä se on varmasti vastustuskykyä parantanut. Ja ihan tämmöisiä pieniä tärkeitä asioita, että pukeutuminen ja mahdollisimman nopeasti ravintoa, ruokailut, syöminen heti treenin jälkeen, että kroppa saa energiaa. Ihan kaikki monesta pienestä asiasta koostuu. Ja mä uskon, että me ollaan siinäkin onnistuttu tosi hyvin, koska tämä on mun mielestä aika hyvä todiste siitä, että vain 1 sairaspäivä viime vuodelta. Ulkomaan leirejä oli 3, ne kaikki tehtiin Monte Cordossa, Portugalissa. Ne oli 2-3 viikon mittaisia, tammikuu, maaliskuu ja sitten viimeinen kilpailu valmistavan kauden leiri oli huhti-toukokuussa. Onnistui hyvin ja me ollaan koettu se, että tuommoiset niin kuin 2-3 leiri, että 3 viikkoa on maksimi ja 2 viikkoa on minimi. Et silloin saadaan niin kuin tehokkaasti, pystytään niin kuin hyödyntämään se leiriaika, ettei tule sitä tiettyä leiriväsymystä. Et jos ollaan yli 3 viikkoa, niin monesti alkaa vähän tulee semmoista pientä leiriväsymystä. Ja kun tekee semmoinen tehokas 2-3 viikkoa, niin sen pystyy tosi hyvin viemään läpi koko leirin. No, sitten mennään tuohon meidän harjoituskauteen. Et meidän harjoituskausi koostuu tai meni suurin piirtein näin viime kaudella. Eli me aloitetaan, mä nyt on kääntänyt, että aloitetaan ylimenokaudesta. Ylimenokausi on kuitenkin sillä lailla tärkeä kausi, että saadaan niin kuin
edellisen kauden ladattu akkuja ja jos on jotain pieniä vammoja, niin ne saadaan sen ylimenokauden aikana parannettua. Et sen jälkeen on hyvä lähteä sitten treenaamaan kohti sisäänajokautta. Ja sitten tulee nämä varsinaiset harjoituskaudet. Mutta katsotaan niitä tarkemmin. Mutta tällä lailla koostuu Saaran harjoituskausi. Tämä on ihan varmaan aika perus runko, mitä suomalaisessa kestävyysjuoksussa on yleensä ollut. Tuossa sen verran, että helmikuussa Saara juoksi 6 hallikisaa tämän peruskuntokauden kakkosen niin kuin yhteydessä. Me ei valmistauduttu halleihin ollenkaan, mutta niitä juostiin kuitenkin ihan vaan niin kuin harjoituksena. Ja pääpaino oli hallikaudella alimatkat, eli Saara juoksi 4:n kisoja, jopa 1-200 metrin viestin juoksi. Ja sitten olisiko 3-8 kisaa ollut siinä. Mutta että pääpaino oli alimatkoissa hallikaudella. Mutta me tehtiin ne peruskuntokauden yhteydessä ja niihin ei valmistauduttu yhtään. No niin, mennään sitten näihin harjoituskausiin vähän tarkemmin. Ylimenokausi on palauttava kuukausi, että se pitää olla palauttava kuukausi. Silloin ei saa olla yhtään kovaa treeniä. Mä en tee koskaan ohjelmaa ylimenokaudelle, vaan urheilija saa, eli tässä tapauksessa Saara, niin saa tehdä sitä, mitä huvittaa. Jos ei huvita tehdä mitään, niin sitten pitää vapaapäivän. Mutta silloin voi tehdä tuommoisia asioita, mitä tykkää tehdä. Saara tykkää esimerkiksi sulkapalloa pelaa, niin se käy ehkä kerran viikossa sulkapalloa pelaamassa ylimenokaudella. Kuntosalilla voi käydä uintia, pyöräilyä. Voi myös totta kai juoksemassa käydä lenkkiä tekemässä, mutta sen mukaan, mitä tekee mieli ja huvittaa. Me ollaan jonkun verran viime vuonna ylimenokaudella käytiin heittämässä kuulaa ja askeltikasharjoituksia tehtiin ihan vaan sen takia, että saa vähän semmoista erilaista ärskettä sinne alle, tämmöistä niin kuin nopeusvoittoista ärsykettä. Ja Saara tykkäsi tehdä niitä, niin se ihan sen takia tehtiin kanssa noita ihan no peruskuulan heittoa ja askeltikasjuoksua ja tämmöisiä. Mutta tämä on palauttava kuukausi ehdottomasti ja tämä on tärkeä kuukausi raskaan kilpailukauden jälkeen, että tässä pitää ladata akkuja ja olla valmis sitten, kun alkaa taas se todellinen harjoituskausi, niin pitää olla valmis siinä kohtaa treenaamaan. Ja jos ei tätä tee kunnolla, niin eikä pidä kunnon ylimenokautta, niin se voi jossain vaiheessa rupeaa niin kuin väsyttää myös se normaali harjoituskausi. Sitten tulee sisäänajokausi. Sisäänajokaudella sen tarkoitus on oikeastaan vaan se, että opetellaan taas harjoittelemaan siihen säännölliseen harjoitusrytmiin 2 kertaa päivässä, on aamutreeni, iltatreeni, ja opetellaan siihen taas ja totutellaan siihen taas. Laitetaan lihakset, jänteet, nivelet, kaikki hyvään kuntoon, paljon venyttelyä, paljon verryttelyjuoksua, kuntopiiritreenejä, tämmöisiä lihaskestävyystreenejä, että paikat on niin hyvässä kunnossa, että voidaan aloittaa se varsinainen harjoituskausi, eli se peruskuntokausi 1. Ja mun mielestä tämä on aika tärkeä vaihe kuitenkin tämä sisäänajokausikin, että jos lähdetään liian nopeasti siihen peruskuntokausi 1 ja kroppa ei ole ihan vielä valmis siihen, niin silloin tulee helposti vammoja, silloin tulee helposti ylirasitustiloja. Et tässä niin kuin ajetaan kroppaa sisään siihen, että voidaan sitten aloittaa kunnon peruskuntokausi. Ja tämä on se kuukauden verran, että se on se käytännössä se lokakuu, mitä me tehdään tätä sisäänajokautta. Marraskuun alussa alkaa sitten varsinainen peruskuntokausi 1. Ja täällä nyt sitten se, että peruskuntokausi 1, niin painopistealueet on perus- ja vauhtikestävyydessä. Eli niitä ruvetaan tekemään peruskuntokausi 1. Toi ei tarkoita sitä, toi vauhtikestävyys, se, että me ei tehdä yhtään maksimikestävyyttä. Kyllä siellä niin kuin saattaa vauhtikestävyystreenin loppupuolella mennä monestikin sinne maksimikestävyyden puolelle. Kun me tehdään aina nousujohteisesti nuo treenit, niin saattaa viimeisessä vedossa, että pulssi lyö jo niin, että se on siellä maksimikestävyyden puolella. Mutta mun mielestä se ei haittaa yhtään. Se on päinvastoin hyvä juttu, vaan että vähän niitä sekoittaa myös. Noita tehdään paljon, lihas- ja voimakestävyyttä. Lihaskestävyyttä tehdään ilman painoja. Me tehdään niitä lihaskestävyystreenejä, esimerkiksi pitkiä koordinaatiosarjoja, pitkiä hyppelysarjoja, penkille nousuja, monta toistoa.
Ja sitten tuo voimakestävyys on sitten ihan punttien kanssa tehdään. Se on käytännössä niin kuin tehdään käytännössä 15 toistoa minuutin palautuksella on tuo voimakestävyyspuoli. Ja mäkivedot tulee heti peruskuntokausi ykkösellä tulee mäkivedot ohjelmaan ja mäkivetoja me tehdään koko peruskuntokauden, myös peruskuntokausi kakkosella. Ja käytännössä se on lyhyet mäet ja pitkät mäet. Niistä se koostuu. Tuossa on aika tyypillinen mäkijuoksutreeni, 2 x 12 x 150 metriä mäkeä ylös ja hölkäten alas. 8 x 500 mäkeä ylös ja hölkäten alas. Sitten näissä mäissä on tärkeä se, että ei se mene liian niin kuin kovaksi se treeni. Eli me tehdään ne kuitenkin suht koht rennosti vielä, että siinä vaan niin kuin korostetaan sitä tekniikkaa, yritetään juosta mahdollisimman rennosti ja puhtaasti näitä mäkiä ylös. Totta kai se määrä tekee tehtävänsä siinä, että jos juokset 24 kertaa 150 metriä, niin vaikka juoksisit kuinka hiljaa, niin kyllähän se rupeaa jossain vaiheessa painamaan ja tuntumaan. Mutta pyritään juoksemaan mahdollisimman rennosti ja puhtaasti ja tekniikkaa korostaen. Tämä on, mun mielestä tämä on niin kuin ihan vastaava, kun me tehdään sitten määräintervallitreenejä radalla, niin tämä ajaa samoja asioita kuin se määräintervallitreeni radalla. Mutta tässä on vaan se pointti, että tämä on samalla lajinomainen voimaharjoitus. Tämä on tosi niin kuin mun mielestä paras mahdollinen voimaharjoitus 8 ja tonni vitosen juoksijalle on mäkivedot. Se on niin lajinomainen. Kunhan sen juostaa rennosti ja puhtaasti, jos se menee väkisin vääntämiseksi, ja, niin silloin se ei aja asiaansa niin kuin sen voiman kannalta. 40 minuuttia reipaslenkkejä tulee, eli tämä on reipasta, eli se on vauhtikestävyysharjoitus käytännössä. Saara juoksee noin 4-15 kilometrin vauhtia noita reippaita lenkkejä suurin piirtein. Jossain etelän olosuhteissa, hyvissä olosuhteissa saattaa olla lähelle 4 minuuttia, mutta kotimaan olossa ne on 4-15 suurin piirtein. Sitten on peruskuntokausi kakkonen. Täällä on nyt sitten painopisteenä tämä maksimikestävyys, eli näitä maksimikestävyystreenejä tulee sitten jo enemmän mukaan tässä peruskuntokausi kakkosella. Eli tässä on nämä tyypillisimmät, mitä me tehdään, niin on tässä suurin piirtein. Eli Saara saattaa juosta radalla 4x5x400 metriä 45 sekunnin palautuksella ja 3 minuutin sarjapalautuksella. Ja sitten me juostaan minuuttivetoja maastossa. Nämä minuuttivedot johtuu siitä, että Saara on niin kilpailuhenkinen. Se on niin, että jos me juostaisiin tonnin vetoja tai 2 tonnin vetoja, niin se rupeaa kilpailemaan. Se rupeaa vertailemaan aina, mitä se on aikaisemmin tehnyt ja muuta. Niin nyt tämä pysyy vähän niin kuin paremmin maltillisempana, eikä mene liian kovaksi se treeni, kun me juostaan minuuttivetoja. Ja maastossa, eri maastoissa, niin se ei pysty vertailemaan sitten. Toki voi aina katsoa kellosta, kuinka pitkälle pääsin niin kuin matkassa, mutta kuitenkin kun reitit on erilaisia, niin se ei ole samanlaista vertailua. Niin silloin tuo pysyy tuo vauhti kuitenkin maltillisena, vaikka se on siellä maksimikestävyyden puolella. Ja sehän tarkoittaa sitä, että aika kovaa mennään silloin kuitenkin. Ja pitkät ja lyhyet mäkivedot on mukana ohjelmassa edelleen peruskuntokausi kakkosella. Tässä on muuten kuva meidän pitkästä mäestä. Tuo on Porvoossa asemanmäki, missä mä olen itse vetänyt ihan samanlailla. Ja Porvoossa oli 80-90-luvulla oli paljon hyviä kestävyysjuoksia. Nyt tässä on aika paljon vedetty juoksijat vetänyt tätä mäkeä. Tämä on tasan 500 metriä mitattu tuolta, se lähtee tuolta alhaalta tulee tänne ylös. Niin tasan 500 metriä mitattu matka. Ja sitä Saara vetää, samaa mäkeä. Saara on kyllä aika kova tuossa, täytyy sanoa, että se on kyllä tosi kova. Että siellä on niinku aika moni mies saa painaa aika kovaa, että pärjää Saaralle tuossa 500 metrin mäessä. Se vetää suhteessa sen kyllä tosi kovaa. Eli se mun mielestä kertoo sitä, että semmoinen lajinomainen voimataso on aika hyvä Saaralla. Että se pystyy vetämään tuommoista mäkeä. Tämähän ei näytä niin jyrkältä tässä kohtaa, mutta kyllä tuossa saa juosta tuossa mäessä. No sitten peruskuntokauden jälkeen alkaa kilpailun valmistava kausi, joka on kaikista tärkein kausi. Kilpailun valmistava kauden onnistuminen takaa sen, että tulee onnistunut kesä. Jos se epäonnistuu, niin tulee huono kesä. Eli periaatteessa, jos vähän karrikoidaan ja otetaan vähän karrikoitu esimerkki, niin nämä edelliset kaudet,
niiden tarkoitus ei ole mitään muuta kuin valmistaa sitä siihen, että tämä, että ollaan tässä kohtaa valmis tekemään hyviä ja tehokkaita treenejä. Mutta tämä on nyt karrikoitu esimerkki. Totta kai ne on tärkeitä kausia myös nekin. Mutta jos sinne lähtee, niin kuin, eli tähän mä oon kirjoittanut, että pitää olla palautunut, että tuore olo kuitenkin, vaikka peruskuntakaudella ollaan harjoiteltu kovaa ja paljon, niin silti pitää olla tuore olo, jos tuossa kohtaa on väsynyt ja se peruskuntakauden harjoittelu on ollut liian purkavaa, niin ei hyvää seuraa. Mulla on itsellä omakohtaisia kokemuksia siitä, että tässä ollut tosi, niin kuin, tosi hyvä peruskuntakausi, niin kuin, että on hyviä treenejä tehnyt ja paljon kovia aikoja juossut, mutta jostain syystä on ollut vähän väsynyt tässä kohtaa. Ja silloin ei ole tullut hyvä kesä kyllä. Et tässä pitää olla tuore ja energia täynnä, kun alkaa kilpailu valmistava kausi. Eli täällä on nopeuskestävyys ja kilpailuvauhdit, se on painopiste. Nopeuskestävyys on painopiste. Et siihen ruvetaan satsaa siihen nopeuskestävyyteen ja kilpailuvauhteen. Sehän ei tarkoita sitä, että ne edelliset jää pois. Eli vauhtikestävyydet, maksimikestävyydet, peruskestävyydet, ne on edelleen kaikki siellä mukana. Mutta niitä ei tehdä niin paljon kuin tehdään vaikka peruskuntakausi kakkosella. Mutta painopiste on tuolla. Niihin satsataan. Se on noin 10 viikkoa, mitä meillä kestää. Nyt me aloitettiin huhtikuun puolesta välistä, vähän ennen joku huhtikuun 10. päivää. Me vietiin sitä tänä vuonna kesäkuun puolelle. Me vietiin se tuonne ihan kesäkuun puoleen väliin asti kilpailun valmistava kauden. Ja sitten alkoi varsinainen kilpailukausi saadaan. Tässä on se, että mun mielestä pitää olla sen takia noin pitkä, että voidaan rauhassa ajaa niitä vauhteja läpi, ettei tule kiire. Et jos on liian lyhyt tuo kilpailun valmistava kausi, niin tulee kiire niiden vauhtien kanssa. Juokset liian kovaa vauhtia alussa ja helposti on tukossa ja helposti on jalka jumissa sitten. Mutta kun rauhassa saadaan ajaa niitä vauhteja sisään, niin silloin päästään hyvään lopputulokseen. Eli periaatteessa se koostuu näistä. Alimatka, matka ja ylimatkavauhti. Näistä koostuu kilpailun valmistavan kauden treenit. Alimatka, matkavauhti ja ylimatkatreenit. Niistä se koostuu. Tässä on nyt se, tässä on esimerkiksi se, että miten lähdetään 800 metrin kilpailuvauhtia hakemaan. Eli lähdetään lyhyemmistä vedoista liikkeelle ja pidennetään vetoja sekä palautuksia kauden edetessä. Saara lähtee monesti jopa 200 metrin vedoista, lähdetään liikkeelle, pyritään juoksemaan sitä 8 kilpailuvauhtia. Viime kaudella meillä oli kilpailun valmistavan kauden 8 kilpailuvauhti 2 minuuttia tasan. 2 minuutin vauhtia alettiin nakuttamaan. Mutta totta kai se on selvää, että jos sä lähdet heti takomaan 4x400, niin eihän se onnistu millään. Sun pitää lähteä lyhyemmistä vedoista liikkeelle. Tässä on esimerkki 6x303 minuutin palautuksen. Juostiin ihan toukokuun alussa tällä radalla täällä Portugalissa Montecordossa. En tiedä, onko tämä just tämä kuva siitä tuosta treenistä, mutta tällä radalla kuitenkin nuo treenit on vedetty. Niin Saara juoksi 44,9 oli keskiarvo 6x303 minuutin palautuksella. Pari viikkoa myöhemmin siirryttiin jo 400. 60,2 oli ton treenin keskiarvo, eli suurin piirtein samaa vauhtia vedettiin, mitä ne olisi 300. Mutta jos tämä olisi tehty tämä treeni täällä, niin ei olisi onnistunutkaan. Tässä ollaan ajettu niitä vauhteja sisälle just tällä periaatteella, että lähdetään lyhyemmistä vedoista liikkeelle ja pikkuhiljaa pidennetään sitä treeniä. Ja tätä mä haluan painottaa, tätä rytmitys tärkeää. Meillä on 9-10 päivän kierto tässä treenissä. Sitten alkaa taas uudestaan. Se johtuu siitä, että jos olisi viikko, tasan viikko, niin siellä olisi liikaa tavaraa. Me ei pystyisi tekemään vielä niitä kaikkia harjoituksia viemään läpi, mitä me halutaan viedä läpi yhden kierron aikana. Niin sen takia me ollaan pidennetty se 9-10 päivää. Eli se tarkoittaa sitä, että ei ole tietty päivä, tietty tiistai tehdään siitä, tietty torstai tehdään vaan se menee sen kierron mukaan sitten ja pyritään tekemään niitä treenejä. Ja sitten aloitetaan, yleensä siinä on pieni kevennys sitten on kierron jälkeen ja sitten se lähtee taas uudestaan se kierto.
Sitten mennään kilpailukauteen. Eli kilpailukausi on se kuitenkin se tärkein kausi. Siellä mitataan se, että kuinka hyvin on edelliset harjoituskaudet onnistunut. Se on tärkeää se, että kilpaillaan riittävästi. Se on tärkeää. Ja se, että keskitytään niihin kilpailuihin. Täällä on painopisteenä juoksun helppous, rentous ja kilpailuvireys. Eli pyritään saamaan askeleensa se tietty herkkyys. Kasin juoksu ja tonni vitosen juoksu perustuu mun mielestä tosi paljon herkkyyteen. Että jos se jalasta häviää se herkkyys, niin mikään hyvä kunto ei korvaa sitä herkkyyttä. Vaan se pitää olla jalka herkkä, jotta sä pääset riittävän helposti niihin kilpailuvauhteihin. Ja sä pystyt riittävän rennosti juoksemaan. Esimerkiksi 800 metriä, niin sä pystyt riittävän rennosti juoksemaan 600 asti. Jos se jalka ei ole herkkä, niin sä joudut puristamaan niin paljon, että se näkyy sillä viimeisellä 200 metrillä. Eli siihen me panostetaan paljon. Kilpailuvireyteen, herkkyyteen. Eli käytännössä harjoittelu on huomattavasti kevyempää, mitä se on kilpailun valmistavalla kaudella. Kilpailun valmistava kausi on kaikista kovin kausi. Se on tosi rankka ja kova harjoituskausi. Ja niihin treeneihin pitää keskittyä kuin kilpailu, jotta päästään niihin vauhteihin. Se on tosi rankka kausi. Mutta kilpailukausi ei ole enää rankka kausi. Se on paljon helpompi kausi. Eli täällä on paljon verryttelyjuoksua, paljon kevyitä irrotuksia. Me kilpaillaan tosi paljon, niin kuin näitte, tuossa oli 32 kisaa vuoden aikana. Saara on kilpailuja 1-2 kisaa per viikko. Eli tietenkin sehän tarkoittaa sitä, että jos sulla on 2 kisaa viikossa, niin ethän sä voi mitään kovaa treeniä tehdä sillä viikolla. Se on selvää, että se viikko on silloin vaan pelkästään verryttelyä ja kevyitä irrotuksia. Ja pidetään sitä herkkyyttä ja kilpailuvirrettä yllä. Tietenkin sitten, jos on vain yksi kilpailu viikolla, niin silloin tämä kilpailu valmistava treeni on aika tärkeä silloin siinä vaiheessa. Ja meidän aika tyypillinen kilpailu valmistava treeni on tämä. Saara esimerkiksi juoksi tuossa elokuun puolessa välissä 5x200 metriä 5 minuutin palautuksella, niin tosi rennosti rullaamalla 28 sekuntia suurin piirtein noita vetoja. Ja jos se olisi juossut sen tosissaan, niin se olisi juossut 27 pintaa tai allekin. Eli sen verran rennosti kuitenkin, että ne pystyy. Toi ei ole kova treeni, toi on helppo treeni. Ja se pitää olla helppo treeni. No tuossa on tuosta kilpailukaudesta vielä pikkasen enemmän. Eli me luokitellaan kilpailut. Täällä on kolme luokkaa. Harjoituskilpailut, tärkeät kilpailut ja pääkilpailut. Että harjoituskilpailujakin pitää tehdä sen takia, että päästään siihen kilpailemiseenkin pitää, niin kuin itse kilpailemista pitää harjoitella ja siihenkin pitää tottua. Että jos sä kilpailet hirveän harvoin, niin ethän sä ikinä totu siihen kilpailemiseen. Niin sen takia me kilpaillaan myös sillä lailla, että on harjoituskisoja, mihin ei sinänsä kauheasti valmistauduta, mutta mennään kuitenkin kilpailemaan, jotta saadaan sitä kilpailutuntumaa ja kilpailukokemusta. Tässä on aika tyypillinen. Saara teki toukokuun lopulla, juoksi Eltsussa 3:09:19, oli ennätys. Pieni tauko, juostiin päälle 12x100 metriä. Eli se oli hyvä, se oli harjoituskisa ja hyvä harjoitus päälle. Kokonaisuutena totuteltiin kilpailemiseen ja saatiin hyvä harjoitus. Eli tässä oli aika tyypillinen alkukauden tämmöinen harjoituskisa. Me monesti yhdistetään siihen kilpailuun pieni harjoitus päälle. Niin kuin alkukaudesta, mutta ei tietenkään sitten enää varsinaisen kilpailukauden. Ja tässä me ollaan huomattu Saaran osalta se, että kun tehdään se kova treeni, viimeinen kova treeni niin sanotusti, niin kyllä siinä menee se 2-3 viikkoa ennen kuin se huipputulos, se paras. Totta kai niitä hyviä tuloksia voi tehdä jo heti, mutta se tulee sen kilpailemisen ja verryttelyyden ja levon ja herkkyyden kautta tulee se paras kunto sieltä sitten myöhemmin. Ja se tulee noin 2-3 viikon päästä siitä, kun ollaan vedetty se viimeinen kova treeni. Ja sitten sen jälkeen se huippuvirre kestää se 2-3 viikkoa. Sitten se rupeaa pikkuhiljaa hiipumaan kyllä. Sen jälkeen olisi hyvä saada pieni harjoitustauko. Joka olisi semmoinen kolmisen viikkoa, ainakin se harjoitustauko siihen väliin. Et tänä vuonna tai viime kesänä niin Saara metsästi sitä EM-kisarajaa.
rajaa tiukasti tuonne. Se teki sen sitten heinäkuun 7. päivä muistaakseni teki. Ja meillä venyi ehkä viikkoa pitemmälle se, mitä me oltiin alun perin suunniteltu. Mutta se ei haitanut sinänsä, että me päästiin sitten siinä tekemään semmoinen 1,5 viikon treenijakso ennen Kalevan kisoja. Ja sitten Kalevan kisojen jälkeen me päästiin pari viikkoa tekemään niin kuin pienen harjoitusjakson niin, että se kunto kesti kyllä sitten ihan loppuun asti. Et vielä Ruotsuan maaottelussakin juoksi kuitenkin 2,02, mutta se vaatii siihen väliin semmoisen pienen harjoitustauon kyllä. Muuten se rupeaa se kunto kyllä hiipumaan. Se ei välttämättä ole aina fyysistä kanssa. Se voi olla myös henkistä väsymystä. Et kun usein kilpaillaan, niin siihen se tietyt rutiinit rupeaa väsyttämään ja aina samalla lailla keskittyminen ja muuta, niin sekin rupeaa jo väsyttää ehkä pikkasen. Niin sen henkisen kannaltakin niin kuin, tai sen niin kuin pään kannalta niin on myös hyvä ottaa sellainen pieni harjoitustauko sinne väliin. Mutta fyysisesti mä en koe, että se missään nimessä on, niin kuin, että jos vaikka kilpaillaankin 2 kertaa viikossa, niin mä en fyysisesti koe, että se on yhtään niin kuin kova juttu. Koska jos ajatellaan harjoituksia ja harjoitellaan kovaa, niin ne harjoitukset on paljon kovempia kuin yksittäinen 8 kisa tai 1,5 kisa. Se on helppoa silloin, kun ollaan kovaa harjoiteltu. Me pidetään Saaran kanssa aina, joka kerta, palaveri ennen kisaa ja kisan jälkeen, joka kerta. Ja me käydään se kisa läpi joka kerta ja käydään ne taktiset puolet, miten siinä kisassa on käynyt. Mulla on ajatuksena se, että opin virheistä. Niitä tulee jokaiselle. Kasin juoksu varsinkin, mutta myös 1,5, niin se on niin nopea tempoinen ja hektinen. Siellä tulee paljon virheitä. Mutta jos et sä koskaan niitä käy läpi ikinä kisan jälkeen, niin et sä niistä virheistä opi silloin. Niin sen takia me käydään aina ne läpi, joka kerta. Mitä mä sanoin, että mun mielestä sä olisit voinut tuossa kohtaa tehdä toisella tavalla ja tuossa kohtaa toisella tavalla. Se ei ole moite millään tavalla, koska se on niin, pitää nopeasti reagoida. Se pitää tulla sieltä selkäytimestä se, että osa oppii reagoimaan oikealla tavalla. Mutta jos ei niitä koskaan käy läpi, niin silloin sitä ei ikinä opi. Se on se mun ajatus tuossa asiassa. No tässä on vielä loppuun pari kalvoa niin tästä meidän harjoittelun periaatteista ja lähinnä mun periaatteista, että millä tavalla me harjoitellaan ja mitkä on mun semmoisia tärkeitä asioita mun mielestä harjoittelussa. Tämä rytmitys, mistä mä puhuin, me käytetään tätä paljon, tätä 9-10 päivän kiertoa sen takia, että me saadaan siinä riittävästi yhteen jaksoon saadaan riittävästi tehtyjä harjoituksia, ettei tule niin kuin liian paljon tavaraa liian lyhyen ajan sisälle. Vetoharjoitukset tehdään aina palautuneena, tai ei nyt voi sanoa, että aina, mutta pyritään tekemään aina palautuneena vetoharjoitukset. Toki joskus on niin, että vaan vähän askel painaa ja aina ei kulje, se ei haittaa. Mutta se, että jos se tapahtuu, niin että se kestää kauan, että on pitkiä jaksoja, että juoksu ei kulje, niin silloin pitää pistää kellot soimaan kyllä, että nyt on jotain vikaa, että juoksu ei ole kulkenut 3 viikkoa. Musta se on ihan liian pitkä aika. Mutta jos yksittäisiä harjoituksia, 1 tai 2 harjoitus menee vähän niin, että ei kulje tai askel on raskas, niin se ei haittaa. Mutta pitkiä jaksoja ei saa mennä niin, että harjoitus ei kulkisi tai vetoharjoitus ei kulkisi. Totta kai kovan vetoharjoituksen jälkeen seuraava päivä, verryttelypäivä, niin onhan se jalka raskas eikä se kulje, mutta se kuuluu asiaan ehdottomasti. Sitten tämä, mistä mä puhuin. Peruskuntokauden harjoittelu pitää olla kehittävää, ei purkavaa. Pitää olla tuore, kun kilpailun valmistava kausi jo alkaa. Toi on mun mielestä tosi tärkeä juttu. Ihan ehdottoman tärkeä. Kilpailun valmistava kauden vetoharjoituksia keskityttävä kuin kilpailuihin. Ne on niin äärimmäisen kovia treenejä. Silloin pyritään juoksemaan. Ne on anaerobisia treenejä. Ne on tosi kovia treenejä. Vaatii urheilijat paljon. Ja jos sinne mennään niin, ettei olla kunnolla keskitytty, että mennään vaan tuosta vaan tekee treeni, niin ei sitä hyvää seuraa. Se pitää mennä niin kuin, että se valmistautuu sitten kuin kilpailuun. Lepoviikot sopivassa rytmissä. Tämä on kanssa aika tärkeä, että meidän lepoviikko, meillä ei ole mitään semmoista tiettyä rytmiä, että 2 viikkoa kovaa, 1 viikko kevyttä tai jotenkin sillä. Me pidetään aina lepoviikko silloin, kun on tarve pitää. Et nyt koetaan, että nyt tässä kohtaa on hyvä pitää lepoviikko. Ja sitten se lepoviikko on semmoinen, että se on sitten todella lepoviikko. Että on tosi kevyttä se harjoittelu. Että siellä on 2 vapaa-päivää, yhtään kovaa treeniä ei ole, paljon verryttelyä, venyttelyä,
lihashuoltoa, hierontaa, tämmöistä. Et se on tosi kevyt se viikko. Et se on kunnolla palauttava. Et varmasti palautuu sen viikon aikana. Ja sitten tämä, kilpailuvalmistava harjoitus, riittävän kevyt, mieluummin liian hiljaa kuin liian kovaa. Se, että mä muistan itse joskus, kun mä treenasin, niin joskus tuli vaan vedettyä se kilpailuvalmistava, kun alkoi olla jo hyvässä kunnossa ja askel oli herkkää, teki mieli juosta ja revittää, niin sit tuli monesti juostu liian kovaa. Ja sitten kun se tuli juostua liian kovaa, niin sitten se painokin itse kilpailussa se askel. Että se pitää pystyä juoksemaan mahdollisimman rennosti ja helposti toi kilpailun valmistava treeni, jotta sulla on kaikki energiat ja paukut sitten jäljellä siinä varsinaisessa kisassa sitten. Yli- ja alimatkat pitää olla hyvällä tasolla. Tämä on mun yksi tärkeimmistä periaatteista. Yli- ja alimatkat pitää olla hyvällä tasolla. Testijuoksuja juostaa suht koht säännöllisesti. Ne on tärkeitä. Ja tässä vielä viimeinen kalvo. Mä mietin, että kolme tärkeintä asiaa meidän harjoittelun periaatteista, niin ne on tässä. Ne on käytännössä tässä. Et mun mielestä harjoittelu on tasapainossa silloin, kun pystytään samaan aikaan kehittämään nopeutta ja kestävyyttä. Ja se harjoittelu pitää olla mitoitettu niin, että se varmasti kehittyy sekä nopeus että kestävyys. Se, että sulla pitää olla alimatka kunnossa ja ylimatka kunnossa, jos ne on kunnossa, niin mun mielestä silloin harjoittelu on tasapainossa. Et se, että jos on jompikumpi täällä, niin kuin ei ole hyvällä tasolla, niin silloin mun mielestä se harjoittelu ei ole tasapainossa. Kun nämä ovat kunnossa, niin totta kai nämä omat päämatkat kulkee silloin. Mun mielestä aika niin kuin maalaisjärjellä ajateltu, niin aika niin kuin selvä juttu. Mutta se, että silloin harjoittelu on tasapainossa, kun ylimatka on kunnossa ja alimatka on kunnossa. Yksilöllisyys ja optimaalinen. Yksilöllinen ja optimaalinen harjoittelu. Näitä mä painotan, että mä teen Saaralle harjoitusohjelman vain ja ainoastaan Saaraa varten. Siinä on huomioitu Saaran vahvuudet ja heikkoudet ja pyritään kehittämään niitä asioita. Ja se on nimenomaan vain ja ainoastaan Saaraa silmällä pitäen, että se tukee sitä Saaran niitä ominaisuuksia. Että se, että joku toinen tekisi samalla lailla, niin se voi olla, että se ei toimisi ollenkaan. Mutta se toimii nimenomaan Saaraa ajatellen. Me ollaan karsittu sieltä semmoisia treenejä pois, mitä me ollaan huomattu, että tämä ei toimi ja tämä toimii vähän paremmin. Niin sen takia se on niin kuin yksilöllinen, nimenomaan Saaraa ajateltuna tehty se treeniohjelma. Ja sitten optimaalinen. Tarkoittaa se, että me pyritään tekemään kaikki asiat niin hyvin kuin mahdollista. Kaikki asiat pitää huomioida joka osa-alue niin hyvin kuin vaan mahdollista. Oli sitten niin kuin kyse harjoittelusta, harjoituspaikkojen valinnasta, kilpailemisesta, kilpailupaikkojen valitsemisesta, harjoitusvauhdesta, kilpailuvauhdesta, miten lähdetään rakentamaan kasin tulosta, mikä on se vauhdinjako. Kaikissa pyritään tuohon optimaalisuuteen. Eli optimaalinen vauhdinjako, niin silloin tulee esimerkiksi kasilla niin paras mahdollinen tulos. Tai tonnivitosella. Et tässä on oikeastaan se koko harjoittelun periaate niin kuin yhdelle kalvolle laitettuna. Hyvä. Siinä oli mun esitys ja toivottavasti jokainen saa jotain.